Eli lähdetään tästä ilotulituksesta. Eli me Sökvestissä meillä on nyt ilo avata tämmöinen kiertopalkintokilpailu. Ja me tullaan jakamaan joka vuosi yksi tai muutama, ei tiedetä vielä tarkkaan, se riippuu ihan teistä, niin palkinto ja tunnustus tämmöiselle hyvälle kiertotalousteolle. Ja se julkistetaan todella sitten isosti Säätytalolla, että toivon, että tämä teitä innostaa ja levitätte tästä kilpailusta sanaa. Tämä kilpailu on tarkoitettu ihan kaikille ja se tarkoittaa, että se voi olla, se toimenpiteen tekijä voi olla kunta tai yritys tai ihan tavallinen kansalainen tai järjestö. Ja katsotaan vähän noita kriteereitä, eli minkälaisia tekoja me sitten haetaan. Niin ne on julkaistu täällä materiaalit kiertoon.fi-sivulla. Ja pieni hetki, kun mä ne tästä kaivan. Näkyyköhän ne sinne teille? Eli haetaan ihan näitä tekoja, mitä te selvästikin tällä hetkellä jo teette. Ja haetaan tietynlaista innovatiivisuutta ja monistettavuutta. Ja ehkä tässä vielä tulee uutena tämmöinen niin kuin jakaminen ja yhdessä tekeminen ja tämmöiset niin kuin sosiaalisen puolenkin innovaatiot. Tiedän esimerkiksi, että siinä tekstiilipuolella, niin siinähän on yhdistetty vähän tämmöisiä niin kuin työllistämistä ja sitten tätä materiaalin uudelleen käyttöä ja käsittelyä. Ja ei ole ollenkaan tarkoitus, että olisi semmoinen kauhean vaikeasti täytettävä lomake, vaan me toivotaan, että näitä tekoja tulisi tänne materiaaliloikka-nimiseen uuteen verkkopalveluun. Ja täällä on jo tällä hetkellä aika paljon kaikkea kiinnostavaa. Me syötetään näitä tekoja itse, mutta tämä on avoin palvelu, eli kuka tahansa voi syöttää tänne omia tekojaan. Ja näin me teidänkin tapauksessa toivotaan, ja toivotaan, että levittäisitte tästä palvelusta mahdollisimman paljon tietoa, koska tässä on useampaankin otteeseen tullut keskusteluun se, että miten me saadaan nämä hyvät käytännöt leviämään, niin tämä on nyt yksi sellainen alusta, joka me ollaan mielellään annetaan niin kuin kaikkien käyttöön. Ja Syke on tänne nyt sitten koonnut tämän Sökvest-hankkeen puolesta jo näitä tekoja, niitä on siellä yli 40, ja niitä syötetään kaiken aikaa lisää, ja käykää katsomassa ja tutustumassa, että mitä siellä jo tällä hetkellä on. Ja laittakaa sinne näitä teidän omia tekoja. Ja näistä, jotka sinne on laitettu, niin niiden keskuudesta sitten valitaan tämä vuoden voittaja. Kiitos. Kiitokset. Eli kisa on käynnissä, eli vielä tämmöinen toive oli nyt sitten meidän suunnalta teille kaikille. Älytäkää sanaa eteenpäin ja sinne hyviä käytäntöjä. Siitä sitten palkitaan tosiaan parhaat ensi vuonna. Mutta päivä alkaa lähestyä nyt päätöstä. Nyt jos on vielä jotain kysymyksiä, niin niille on vielä tovi aikaa. Haluatteko kysyä, kommentoida? Sana on vapaa. Meillä on noin 15 minuuttia aikaa, jos haluatte käyttää tämän hyväksi. Joo, kerro vaan Hanna sieltä. Joo, eli tosiaan kaikki tämän päivän aikana nähdyt esitykset, jos ne vain saa esitteen puolesta julkaista, niin jossain muodossa tulee ensi viikon aikana materiaalit kiertoon.fi-hankkeen etusivuille, niin ne löytää sitten sieltä. Juuri näin. Ja käykäähän ihmeessä katselemassa siellä. Tosiaan sisältö päivittyy hyvin tiheään tahtia ja pyritään toimittamaan kaikkea mielenkiintoista aineistoa sinne sivuille. Jos ei ole mitään kysymyksiä tai kommentteja enää tässä vaiheessa, niin minä kiitän kaikkia paikalla olijoita ja osallistuneita ja kaikkia, jotka on siellä nettistriimin päässä seuranneet tilaisuutta. Tässä tuli tosi hyvä päivä ja me ollaan saatu paljon kaikkea, mitä me voidaan viedä mukaan tähän jatkoprosessiin. Ja prosessi siis jatkuu ja toivotaan, että nähdään teidät kaikki ja vielä kaikkea muita lisää
viimeistään ensi syksynä ja sitten tietysti silloin maaliskuussa 13. päivä, niin tervetuloa tilaisuuteen seuraamaan, mitä Sirkveist-hankkeessa on tapahtunut. Suuret kiitokset kaikille esittelijöille ja koko yleisölle. Kiitokset.